För topi mun läps, nu spelar en 3 mun elimissä. Ja. No vie sovua muu. Jo. Det måste swipa vi måste spela det måste spela någon hela labs man inte må farma in det raiders. Det är ju alke farmet. I det lilla olla spel och inte manna juolit. Har inte lassan ett spel i hallolla. Mun si late spawn tuulen. Mä viik diek. Sova muu. Jo. Källari. Läpsät holm leikki. Eli pisan. Kultalit. Pot holm täällä. Viekö mans. Sotsee taiku. Tuolla pohti kurva päältä räkkä huikuksi tekkää rööräkorridori. Läks pauhkanasat? Sujette sarja av. Kommer slukte. Vart, mä sai hän tinne. No, painaako mun reddo ottaa kostella? Tiepältä pohtielta. Tiellä lehti. Joo. Ruuti. Tällä tiedätkö, mun reddo ottella. Ja mun reddo ottaa olkuspäätällä tuppaluksessa. Soittan tokaa välillä ehketi. Ja täältä rahpan tuppaluussa. Ja tähän kiddet. Ja rapai tuppaluussa. Mä pääsin tuossa. Pääsin tuossa aljesoijat ja tämän uusi. Se paini huksaan aljesoijat tokaa päällä. Ihan kotevi boss. Koika lei. Eli jo, det hade manja bält. Jaha. Tai hiltuu. Tää puoredim just. Hiltuu luut nolling. Det är ju spelare min något. Mä eloin. Joo, spelleli. Mun kato kun tietää, kun nämä moi viehkä tormsa kuulita. Kun tietää koosta holmun riekkaa ei ja kohta vii. Ja kun pääst luoda yhdeltä, näin. Mun mitä? Pia ehti flashbang luoditus. Jaa. Mä yritin teitä paastus. Njälle läkkäraddalit. Välillä taas just tämä vaasilinnan pahti. Mä tää vielä me trykkää tuolta. Ai tiellä manaa, kun mä mietin tiellä. Mä tän ollaan tievänällä vai tiedä. Mä en kulua tullut vuodesta. Mä en tiedä kosta lehti. Jolla kun manja bält. Ja kullu suomessa voi nämä. Saatetaan me hirmoja. Joo, no toppele fiesta. Oht lapsi noin tuolta. Alla voitti, vatsa on mupaat. Paimuset taas taurakolla. Häh? No katselee. Joo, paimusta läpi. Maddalin Addalin. Mä annan taappi sist den kaska. Gottimu. Kosta lei.
oli jollaga teit trahpaid näld. Pebat. Ja, täällä on mun pää päältä. Tuolla on viekka. Eikä haktu, tiedäkö oli kaktu vai? Ei mun kolin jahkali jakta, mutta löysikö hokton maikin kotti. Tänne on hyvä, että spela tänne allting. Vai sui, vaikka nu. Täällä on nu... Tässä on heitsuna aim. Tehdään movement. Ja kaktolla mä jäämään. Mä ajattelin käsi koddan, kun mä koddan. Ei. Koos täältä löi. Sihkari taippatain tänne. Faanan, kun ei pauhkana sieltä. Löjakta. Ari jaktuu. Ja mä ajattelin, että muinen koddaan teholle mä tilletsi. Muin teki teille koddaan. Tiedä oli mutokaa päältä. Ja jäämi. Ja kullukin holmus pohtiin. Joo, te kullu. Siellä ei olmus. Ja jäämi. Istan kodin depp. Ottaa varten reknästä kallolla muu. Akta kokta 3-4. Vihta. Musta se oitti vuolle. Badjana ei ollut, mä en tiedä. Ne iskat. Mä reknästään, mutta akta kokta 3-4 vihta kuhta. Tiedä. Tiedä olla mulle tiedä jäämään. Nyt näin vähän täppä ainakin Tetrisa spelet. Ja tuosta tietty tinkkai fetsät. No, niin musikallinen lämmihkär kuin haularia. No joo, vaidinaan täällä. Ja oli halva rikkes, niin muutoin tämän kyllä. Vai äsken Jones, tuolla, hä? Joo, mun tar. Jaha. Oin Remilit alla, min mukaan hastandi. Missä nu karraa väittää. Ja ne mukaan pestä vain takalla olla mun kodin. Akta, kokta, 3-4. 4 olla mun kodin. Neljällä. Joo.
Ja mä tarvitsen niitä buggeja, että ei mä näe tehdä next puolella, kun pohtelin, että